Strategiset projektit, ne pullistuvat ja viivästyvät helposti, koska niin kun se projektitiimin jotenkin tendenssi on laittaa lisää sinne hyödyllisiä asioita. Sen takia mä uskon siihen, että tämä niin kun aika rajattu projekti, että se loppuuko seinään niin kun 3 kuukauden kuluttua. On olemassa kaksi tapaa saavuttaa päämäärä. Yksi on se, että työn tavoite kiinnitetään ja määräaika asetetaan. Kun tavoite pysyy, todellinen aikataulu helposti viivästyy, tiimi saattaa vielä lisätä asioita tavoitteeseen. Siis aika joustaa. Ajatuksena on, että tehdään töitä, kunnes tavoite on saavutettu. Toinen tapa on tehdä töitä määräaikaan mennessä ja määräaika pysyy. Tässä ideana on toteuttaa tärkein ja tavoite joustaa. Aikarajatussa työssä priorisoidaan jatkuvasti. Koska aika on kiinteästi rajattu, työryhmä oppii olemaan hyvin tietoinen ajasta. Silloin projekti ei paisu, vaan päinvastoin työryhmä oppii priorisoimaan tehokkaasti. Tehdään tärkein, mikä on mahdollista aikarajan sisällä. Aikaboksi on yksinkertainen ja hyvin tehokas väline nopeuttaa strategian toimeenpanoa. 4 painopistealuetta on maksimi, ja sitten jos jonkin kunkin painopisteen tai fokusalueen alla on 3 niin kuin kärkihanketta tai läpimurtoa, niin kuin me mielellään sitä sanotaan, niin silloin on yhteensä 4 aluetta ja maks 12 kärkihanketta. Jos on enemmän, niitä ei ehdi johtaa.